Herätkää! Nyt on aikainen aamu. Mitä? Äiti. Mitä? Tän telkkarkit. Tässä sinulla ja tässä sinulla. Syökää ne äkkiä. Minun pitää lähteä ihan tuota pikaa. Muistakaa pakata huomisaamuksi. Mitä? Mutta pakata minne? En tiedä. Mä syön tänään ainakin. Minäkin syötän. Naama. Mutta tämä on kyllä aika kovaa. Niin, ja aika isokin. Mutta puetaanko nyt päälle? Joo, puetaan vaan. Miksi meillä ei ole mitään vaihtovaatteita? On niin vielä. Ja mihin me oikeesti lähdetään? Jännää. Ja niillä on suussa. Avatko suut? Nyt! Nyt. Kultaa, tule tänne! Asia, tosi tärkeää, niin tärkeää. Jessica tarvitsee apua. Jessica. Sitten leipoivat heille eilisyönä tämmöisen kakun. Kelpaako tämä? Tämä ei sen ole varmaan raaka. Ja he ahersivat koko yön sitä. Mutta miten he voivat? Hehän on nyt lukkojen takana. Jee. Mutta nyt meidän pitää alkaa pakkaa. Mutta mä en ymmärrä minne. Eikä mulla ole mitään pakattavaa muuta kuin mun sänky ja mun pilvi. Minä käyn tuolla. Tuon teidän laukut. Äiti, miten tää mun sänky mahtuu? Meillä on, rekka, vähän niin kuin auto. Okei. Eihän meillä ole ikinä ollut rahaa autoon. Ei niin, vähän jännää. Mutta minne me lähdetään? En mä tiedä. Ehkä me muutetaan kokonaan. Mutta Jessica saa vielä isomman huoneen, jos me muutetaan johonkin isompaan taloon. Ei, ehkä, mutta mehän kaikki muutetaan tietysti. No tietenkin, mutta miksi ei ole kuullut mitään, että Jessica kysymyksiä tai mitään? Tiedä. Ei isäkään tiedä yhtään mitään. Hän olisi muuten hoputtanut meitä. Nyt, hop. Ehkä hän ei vaan muistanut sitä. Täällä tulee laukkuja ja laukut, mikä ei ole mahdu noihin laukkuihin, tuokaa tähän oven suuhun. Mutta jos isä lähettävillä, ei sitten. Mutta niillä on vielä... No mä laitan mun pillimehuuteen, se vaan mahtuu. Kyllä sinne mahtuu toi tyynykin. Mulla ei oo tyyniä. Mut mulla on. Eikö ole mulla tää pikku? Tai sisännääkin tänne. Joo. No mun tyyniä. Mahtuuko sinne mun pillimehuun? Joo, mahtuu sinne. Toista musiikki. No niin, laita se sinne. Joo. Mä pakkaan tänne kirjoja. Joo, pakkaa. Tänne ei aika paljon kirjoja, koska tänne ei mahdu enää yhtään. Nyt mennään. Isä ei ole lähettävillä. Onneksi. No mennään. Nää mitkä ei mahtunut. Ei täällä ole muuta. Joo. Ai te tulitte tähän pihaan jo. Joo. Mut äiti, mihin me oikeasti lähdetään? Kerro matkalla. Nyt se ei ole oikeasti aikaa hän auton. Mut ei meillä oo autoa. Vau. Kato. Ota. Vaude. Vau, mikä auto. Laitaanko me tavarat tänne? Laittakaa vain. Okei. Laitaanko tänne takakonttiin? Okei, mä näen kyllä uskon. Ei se tipu. Tänne. Entäs me, äiti? Meidän pitää lähteä takakonttiin. Tää pitää laittaa tänne. Voi ei. No mennään tänne sitten. Joo. Aja vain, äiti. Matkalla. Eikö äidin pitäisi nyt kertoa, että minne me mennään? Äiti, minne me mennään? Kerran kotona. Kotona? Kotona? Äiti pysähty! Mitä nyt?
No niin, hyvä, tän otan. Kiva, kun meillä on tämmönen avoauto, niin me tiputtiin kyydistä, äiti. Mennään. Perillä. Kysymys missä? Meidän pitää karata kotoa. Ja, mutta isä. Ja sisko? No, että haluatteko oikeasti asua niiden kanssa? Ei. Ette. En halua kyllä. Niin. Tulkaa sitten sisällä, kun olette ottaneet ne tavarat. Okei. Lähdetään ottamaan tavarat. Juu, mennään. Joo, mutta hei, mun pitää nyt ihan oikeasti lopettaa. Moikka! Koska ne tulee? Ihan pian. Voitte olla varmoja siitä. Äit.